Sitten mä menin lopulta yhden kaverin vinkistä niin psykiatrille. Kerroin sille sitten, että mitä tässä on niinku ollut. Niin se sanoo vaan semmoisen rauhallisella äänellä, kuule, sä oot masentunut. Sitten mä olin ihan, mitä se tarkoittaa? Nyt se selitti ihan sillä lailla niin kuin fysiologisesti, että mitä tapahtuu. Et kato, kun ihmisen hermostot on semmoinen niin kuin puu, mistä lähtee tämmöisiä säikeitä. Sitten kun on masentunut, niin ei niitä säikeitä ole ollenkaan. Ne ei niin kuin viesti mitään tässä.